Mulla on keväällä tehtiin sukupolvenvaihdos kotona maatilalla ja nyt on alkanut ottaa enempi vastuuta myös siitä puolesta ja maatilan töistä ja se on semmoinen pitkän tähtäimen suunnitelma tietysti ollut ja haave pikkupojasta saakka ehkä myös ja sinne sitten nyt tuli mahdollisuus, että tässä jo ennen kuin lopetan omaa uraa, niin otan vähän vastuuta siitä ja otan sitä niin kuin pikkuhiljaa siihen sisään, vaikka siihen on tullut tehtyä niitä hommia paljon, mutta se on eri tavalla sitten ajattelee sitä asiaa, kun siinä on niin kuin oikeasti vastuussa siitä hommasta ja se antaa semmoista hyvää henkistä turvaa kuitenkin sitten sinne, kun tietää, että hiihtoura ei kuitenkaan jatku varmasti kahta talvea pidemmälle, mutta sen jälkeen niin sitten on jotain muuta mihin keskittyä sitten täysin. Ja mä oon sitä miettinyt aikaisemminkin jo, että se on hyvä jos siinä olisi joku semmoinen turva tavallaan, että se on henkisesti helpompi sitten myös keskittyä niihin viimeisiin kisoihin, kun tietää, että elämä ei lopu pelkästään siihen ja että siinä on sitten jotain muuta jatkumoa sitten myös niiden kisojen jälkeen.